Morjesta Ilvekset. Se olisi taas viikkohaastetta pukkaa ja tänään pehmeiden käsien maailmassa. Nyt tehdään käsistä pehmeät ja taitavat, että saadaan taas juksattua vastustajaa peleissä, eikö niin? Hyvä. Tähän hommaan tarvitsette tällä kertaa jonkun mailan, harjan varren, ihan sama mikä tahansa pitkä keppi. Ja sitten mielellään kiekon ja mailan kanssa, mutta voi olla pallo ja säpämailallakin voi tehdä tämä, jos ei välttämättä sisällä saa kiekon kanssa touhuta. Ja sitten otetaan oikeanlainen ote täältä mailan päästä, eli ei oteta varresta, vaan mailan päähän käsi. Ja lähdetään nosteleen kiekkoa tämän maassa olevan mailan yli. Kämmeneltä ja pieniä nostoja mailan yli. Hop. Noin, se tulee sieltä. Voitte vähän fiilistellä, kuinka se sieltä nousee. Ja sitten kun rupeaa tatsia löytyy, niin sitten tehdään se mahdollisimman nopeasti kisan. Ja niin kuin vähän kaikessa kiekon käsittelyssä, niin tämä yläkäsi täällä kääntyilee paljon. Alakäsi toimii vaan jeesinä, yläkäsi tekee kaiken duuni. Sitten katsotaan kuinka nopeasti mulla menee. 5 kertaa niin nopeasti puolelta toiselle kiekko nostellaan mailan yli, kun pystyy. Ja lähdetään. Ja karkas heti. Ja menit siinä jo 5. Ehkä meni. Yes. Ja nyt te näytätte mulle, kuinka hyvin te pystytte. Ja eikä tässä vielä kaikki. Ja sitten vielä bonushaaste. Jos toi tuntui helpolta, niin sit voitte kokeilla tämmöistä. Tää onkin vähän vaikeampi, mutta kokeilkaa. Katsotaan, saatteko ensinnäkin kiekon ilmaa ja sit vielä koitettaisiin ottaa se kiinni. Ihan puhtaasti yritetään tuoda kiekko tonne lähelle, nostaa ilmaa ja napata se ilmastakin. Tää on vaikea, mutta kokeilkaa, siellä on aika taitavia käsiä teillä. Yes, siihen jäi. Kokeilkaahan tätäkin. Ei muuta kuin pehmeitä käsiä reenailee ja kertokaa reenissä kuinka onnistuitte ja voitte laittaa meillekin video, jos haluatte.